Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla päästään ehkä ajamaan ensitestit. Ei jaksa mennä. Ei oo voimaa. Ei edes kakkosen. Kato taas. Täällä meillä ruuvaukset on käynnissä ja lopputsekit. Lasse täällä itse asiassa tutkiskelee sähköhommia. Kadonneet. Onko kadonnut sähkö? No, eiköhän me sitä löydetä jostain lisää. Samsonas on nyt säädetty siellä edellisellä videolla, niin kuin näkyy. Samuli sääti kepiin ja muuten kaikki alkaa olemaan ensitestejä vaille valmis. Vähän tsekkaillaan kaikkea ja laitetaan kuntoon. Etsitään kadonnut sähkö. Sähkötkin löytyy. Joo. Oli vaan otettu väärästä karvasta. Oli. Ei nyt ihan miinuskarvasta, mutta sellaisesta ohjausvirrasta. Joo. Täällähän pyörii kaikenlaista 5 voltinkin ohjausvirtaa. Kaikki anturit on itse asiassa 5 voltin. Niin, oli vähän väärästä. Nyt pitää kalibroida vaan toi näyttö. Mä kaivan siihen ohjeet, niin katsotaan, jos me saatais kalibroitua sinne 1:5. Niin. Katsotaan. Joo! Siellä on nyt vapaa. Tää pitää kalibroida. Saatiin sähköt toimimaan. Tai siis pakki. Reverse. Onko? On. Mm. Nyt sinne pitäis tulla. Mä epäilen, ei varmana tuu, mutta pitäis tulla änä. Oho. No, vähän se. Mä se jostain syystä vilkkuu. Kokeilas, onko änä? On. Tässä sitten tekee, jos mennään vielä. 1. Kyllä. Joo. Joo, no mennyt, mutta ei. Ei vaihtunut. No, katsotaan, meneekö, jos mennään vielä. Me asetettiin oikein vaihteet 1 asti. Elikkä pakki, vapaa ja 1. Me pitää kaikki vissiin erikseen. Tarvitaan enää 2, 3, 4 ja 5. Tyhmä, kun ei sitä ajua, että mä menen enää ylöspäin. Niin, en tiedä. No, ei se mitään. Laitetaan kamera vaksa aikaa pois ja pyöritellään uudestaan. Katsotaan kohta, että oltaisiko me lähempää. Se joku 2 nappia. Niin jo. Ja pitkät ohjeet. Oh. Ja me Lassenkaan, kun tää englanti. Kyllä me nyt osataan tästä hakea ne perusasiat, mutta ei se mitään. Yritetään. Me kaivetaan. Yes. Uusi yritys. Katsotaan. Meillä on nyt pakki päällä. Ja siitä lähdetään sitten vetämään taaksepäin. Eli nyt pitäisi tulla sieltä vapaa. Joo, on. Sitten aletaan siitä vaan menemään ylöspäin. Eli en mä tiedä, miksi mä tätä kytkintä painan, mutta painelen. Tätä on ainakin välispainelta. Joo, juu. Tuli. Niin voihan mä sitä vetää tossa. 2. 3. 4. 5. Se on siinä. Oho. Sitten siitä mennään. 4. 3. 2. 1. Onko ne nyt? No. Niin, no se ei vaan pyörä. Kaikki muut. Sitten me mennään vapaa. Ja pakki. Oi saakeli. Noin! Niin vaan! Vanhat rasemiehet sai säädettyä senkin. Vähän laitetaan johtoon nippareilla eri paikkaan. Vähän siisti. Niin. Ja tutkitaan meidän akkutilanne. Nyt siellä on johdot ja muut kiinni. Oh. Katsotaanko starttaako? Okay. Onko meillä? Meillä en ole varmaan, kun sen vertaa virtaa. Viime videolla, kun näitte, niin ongelma ei ollut akussa itse asiassa vaan siellä oli nimeltä mainitsematon pyöreä mekaanikko unohtanut kiristää maan. Niin nyt kaikki toimii. Ei kai siinä. Sain se vaan viidalla. Joo, aika huonosti lähtee käyntiin. Kyllä. Kesä odotellessa. Joo, lämpö
tasaisia kelejä. Toki tää on otettu just bussista, niin sen takia tää on aika viileä. Niin. Oh. Kyllä se tästä. Jaha, kumpi pyllistää? Tässä luki, että healed, health ja kaikkea muuta. Täällä voidaan tutkia sitten. Työnnellään toistemme neniin. Joo. Mut katsotaan kytkimen työsylinterin, painelaakerin asentoa. Meillä on tuolla sellainen huoltoluukku. Niin me katsotaan, että kuinka lähellä se on asetelmaa. Täällä. Mutta vähän kääntää tätä päätä. Joo. Ja täälläkin on joku kääntöominaisuus. Me haettiin Koivistolta, tää on Prego. Tää on halvin, minkä saa. Ollaanko me lähelläkään? Vai ollaanko me liika lähellä? No, nyt ollaan liika lähellä. Nyt on valkosta. Noni. Nyt sä oot siellä päin. No, siellä jotain näkyy. Noni. Siellä on painelaakeri. Jaha! Me Pregolla tutkittiin, että otamme laatikon pois. Joo. Siellä yksi pultti on ehkä vähän löystynyt ja ottaa asetelmaa. Mutta ei nyt mitään huolestuttavaa. Olisit sä halunnut ottaa se muutenkin pois? Olisi. Kyllä. Ihan vaan tarkistuksia. Ja siinä kun sä sitä kardaania nostelet, niin viime videolla jo sanottiin, että Kokkolan moottorihiomalta tuli, mutta kyllä Kokkolan moottorihioma tekee myös kardaaneita. Tää oli niin, että me mitattiin ja me hommattiin itse värkit ja sitten Kokkolan moottorihiomo paistoi kasaa, tasapainotti ja hoiti, mutta hoituu siellä koko pakettikin, että jos haluatte, niin ilmoitatte vaan mitä ja millaisen, niin meille on jo aina tehnyt itse asiassa kardaani. Hyvin on ollut kestänyt. Oh, ei ollut. Se on ainut osa meidän autosta, mitä ei ole mennyt rikki. Mä en ole rikkonut koskaan vetaria. Ai. Joo. No, en mäkään kyllä muista, että olisi. Ei, siis en oo. Nyt on toki Vicefabin tikut, mutta jossain tuolla. Mutta ei oo mennyt. Ja nopeaa tuli. Juu, se oli pari päivää, kun se oli valmis. Niin. Ja tietäen pojat, niin se olisi ollut päivässä valmis. Niin. Mutta tässä tyyli on muuten hyvä tänään. Emäntäskin sanoi, että mitä sulla on farkut jalassa. Niin. Ja sitten nahkavyötä 80-luvulta. Oh. Katsotaan oikein lähempää. Mikä kuosi siinä oikein on? Mä tiedän, tää on kyllä jostain vanhoista housuista näin. No ei, noita on ollaan siellä 90-luvulla tehty tollasia ei, ei varmaan. Se on hyvä. On, toimiva. No kangasvyöt, ne aina löystyy. Niin, ei löysty. Tohon kuule, kun hakkaa vaan lisää reikiä, niin... Ei sun tarvi niitäkään, se on pikkusen pitkää nyt. Oh. Mut kardaani pois. Joo. Ei mahtunut tulemaan niin, etulenkinkään läpi niin vielä. Niin joo, sen verran tiivis on. Tarvikemotilta tuli nää niin. Ei lennä kauas kartaan. Ei lennä kauas. Niin napataan sekin. Saa sitten huomenna ottaa laatikko alas. Saa pari kaveria. Kyllä, huomenna muutama frendi. Mä lähden paketoimaan vielä pari verkkokauppatilauksia. Aurinkolaseja on mennyt hyvin. Itse asiassa paitoja. Paidat on vaan tällä hetkellä toki Tuusulassa. Verkkokauppahomma toimii taas ensi viikolla paitojen osalta. Saadaan kärry. On keskiviikkona valmis. Valmis. No, se voi olla, että mä joudun huomenna illalla lähteä täältä vähän aikaisemmin, tiiäks miksi. No mä joudun varmaan viedä Veera elokuvia ja syömään, että me saadaan se taas vetämään kärry Tuusulasta. Missä järjestyksessä tää muuten kannattaa tehdä? Eka kysyä vai eka syömään ja sit sunnuntaina kysyä. Ei kun ilmoitat sitten vaan, että niin on se kärry, mutta tuossa se tullessa. Samalla kun syödään. Että en mä nyt voi. No joo, voi. Mä tekisin sen, että mä vasta siinä vaiheessa, kun se pitää jo hakia, että on Veeran lähdöstä. Niin joo, et koukkaan vielä Tuusula. Niin. Se ei kerkeä olla kauan vihainen. Niin. Oo. Joo, mä Hiomekseltäni soittelin, että se on nyt. Mut Seinäjolle se ei tuu vielä valoilla, mutta katsotaan sitten. Valoja kyllä laitella siihen. Jos menee kaikki hyvin rengastiellä, niin sitten on itse asiassa kärrylle aika. Sitten on aika. Mutta ei koskaan tiedä. Ei. Menkää verkkokauppaan kaukonen66.fi, tossa scrollaa mitä kaikkea. Uutta paitaa, T-paitaa, hupparia. Sitten jotenkin noin kahdet uudet aurinkolasit tai toiset siniset on uudet. Ei tässä scrollaa. Mä laitan internetin ihmeelliseen täällä. Niin joo, sä pystyt laittamaan siihen.
mä voin editoida siihen, niin löytyy kaukonelasit, verolasit ja kaukonen 2.0 lasit. Kaikki muut lippalakista lähtien. Tää on pyöräkulma spesialistit Kaukonen ja Mäenpää laittanut Nissania kuntoon. Me pikkusen säädettiin vielä eteenpäin, kun pyörä otti kiinni ja mittailtiin, kun meistä tuntui, että akselit on eri kohdilla. Mutta kyllä me sitten löydettiin syyt. Kyllä siellä mentiin joku 4 rinkkiä, 2 rinkkiä. Lisää sitä. Ja nyt se on siellä 5. Suurin piirtein. 7. Siinpä. Oikein iso toleranssi näissä on olla. Sanotaan näin jollekin vinkkinä, niin kun laitatte näitä, niin nämä toimii aina. Joo, sen on. Ei ole meillä ollut aina jokainen pyörä ihan oikeaan suuntaan. Että se on monesti korvien välissä tämä homma. Se on. Mutta huomenna meillä on vähän rälläkkä hommia, että saadaan se mahtuma kääntymään. Meillä tosiaan on edessä me aivan eri pari iskaritkin. Mm. Toista on ruuvattu vaikka kuinka paljon, koska ne on Topiservicen rakentamat PC, niin meillä on ollut kahta erilaista, ja kun meillä on poikennut välillä, niin me ollaan vaan laitettu kiinni. Niin. Joo, ei mulla ainakaan ole enää käsitystä, onko varaiskari vai uudet iskari. Varaiskari. Mutta näillä mennään nyt nämä tämä näytös ja sillä selvä. Sitten saadaan ne Samsonakset, niin sitten aletaan vasta hieromaan. Joo. Nyt on pääasia, että Pepe palaa ja yleisö viittaa. Varmaan joku ammattimies voi ruveta hieromaan niitä. Joo, meidän Petteri, Carpoveri Petterille terveiset. Kohta tullaan, sitten varaa 3 tuntia meille aikaa, kun aletaan oikein hieromaan. Niin tästä voitte nähdä, että no en mä nyt tiedä aina, että tämä lasikuitu, onko se hyvä, mutta siellä on 2 senttiä. Sitten katsotaan toiselle puolelle, niin siellä on 20. Ja se on ihan sisällä. Se on sekin. 3.5. Mutta lasikuitut on aina lasikuitu. Joo. Kamperit on kamppereita. Ei se mitään. Me säädetään näitä vasta sitten, kun saadaan kaikki kohdille. Mitä siihen putkeen sanoo meidän mittaus? 7.2 tuohon päälle. 7.2 päälle. Mitäs tää puolelle? Ja mä oon tätä jousta jo nostanut tolppaa 2 senttiä. Niin joo, sitä on jo säädetty. Joo, se on samas. Noniin. Ei petoja. Kuidut on vaan eri kohdassa. Eikä kori voi olla yhtään 0.5 senttiäkään nitkahtanut. No eihän nyt tällään. Mä lähden nyt editoimaan. Lähden kotiin ja lastenhoitoon. Lähdessä lastenhoitoon, niin ihmetellään huomenna lisää. Sitten lisää. Joo, eli huomenta lauantai-aamu, kello 9.05. Saadaan katsoa, minkälaiset pulla-arpajaiset tälle lauantaille. Kerta täällä ei ole vielä ketään muita, 9 piti tulla. Minkälaista viineriä pojat tuo. Se olisi vähän ohjelmasta tätä vaihdelaatikkoa ja tollaista. Katsotaan, mitä me saadaan tänään aikaiseksi. Löydetäänkö syitä pikkusäätöihin? Toni. Moi. Moi, huomenta. Huomenta. Sä sait tulla ilman pullaa. Sä olit ensimmäinen mun jälkeen. Niin, mä tulin ilman. No arvotahan nyt sitten, minkälaista kääntöä tulee seuraavaksi. Minkä tää pitäisi tulla? No pitäis, on tässä nyt väkiä tulossa. Jee. No. Auto on menossa taas nosturi. Joo. Minkälaista pulla? Toisin. Ai saatani, nyt Janne veti kyllä pisteet kotia. Juuri näin. Tätä sä et osannutkaan odottaa. En. Mennään kahville, siellä on kahvi valmis. Se on sunnuntai. Muille annettiin vapaapäivä, mutta Lasse ei sellaisia halua ja mulla nyt ei ollut muutakaan tekemistä. Tultiin pakkaamaan kalustoja, tehdään vähän itse asiassa tilaa Lasse rälläköön tuohon
pikkusen lisää, kun se hälppäsee. Sentti puoli tuosta takapäin. Hälppäsee siihen, niin aina pitää pikkusen ottaa siitä pois. Vanha mies löytää valoa. Valoa kun löytyy. Se on varmaan tuolla jossain rungossa kiinni, kun tätä eilen nosturilta pois. Olisiko täällä? Kato, täällä. Ja on hyvä Toolsilta avarni, eikö se ollut? Tää on hyvä. Tää on ollut oikeesti. Meillä oli Toolsilta tollanen, sanotaan rehellisesti. Toi oli pari vuotta, mutta se ei pidä virtaa eikä mitään. Ja vartin toimii. Juu, mutta avarni. Nää onkin uusia, nää on ollut vuoden varmaan Toolsin valikoimassa. Niin kiitos pojille. Tässä löytyy mä lyypinen jälkeen. Noni. Et laittanut tussilla niinku yksi kerta. Sitten se oli koko kauden se tussi. Oli. Tehdään tilaa. Niin, ei se. Se osuilee siihen aina jossain kuitenkin. Mm. Kuiva harjoittelu mitenkin. Joo, ja kannan katsoa tuon tilaa tällä. Niin joo. Jaha, mennään kohti Lapua. Knutu lähti mukaan. Kävit raakateipiltä taas poimimassa jotain. Joo, siellä oli vähän monen näköistä pakettia. Heitetään ne tohon ykkösluukkuun vaikka. Nyt kun näette videon, niin meillä on tullut Panda Wunderbaumit verkkokauppaa. Ja nää löytyy itse asiassa myöskin, nää löytyy tuolta kisoista aina. Ai sellainen kiva tuoksu. Ei tää paha oo. Ei. Laitetaan tohon. Muistaakseni 5 tulee hinta. Katotaan. Ei paha. Ja tyylikäs. Ei kokeilla avata koko pussukkaa. Se on se perinteinen. Niin. Nyt lähdetään Lapualle. Ja Knutu tosta toi vapaan, niin se lähtee käyntiin. Aa, niinkö se oli? Aina sitä itsekin hämääntyy, että miksei tää lähde käyntiin, mutta aina siihen perseellä asuu tohon. No. Se vaihtuu. Muistan ensi kerralla. Kyllä. Jaha! Täällä ollaan. Täällähän on joku subwooferimieskin. Täältä löytyi heti ekana. Se on TikTok ollut kuumana, ettei ole vielä näkynyt passoja. Joo, ei meillä on vähän kans passot nyt jäänyt, tässä on ollut vähän muuta. On vähän kiirettä. Kiirettä. Kyllä se tästä. Tää on kyllä tämä hieno, kun sä oot ihan mustana tässä, mutta ei se mitään. Kyllä kaikki sun naaman tunnistaa. Tai äänet. Tulit testaamaan. No niitä on ekat setit. Katsotaan miltä näyttää. Joo. Tuliko siihen virta? En mä tiedä. Sulla on nykyään tommonen startti. Mulla on tällainen nykyään. Joo. Se viime videolla näkyy, että mietittiin, että onko akku rikki. Joo, ei. Niin on se rikki. Paljon siellä? 3. Joo, lähdet tiputtamaan vaan ihan raakasti. Ja et sä 3:lla lähde kokeilla. Ei, laita 0,8 sinne. Oli se rikki. Joo, nyt ei se pidä virtaa. Pitää hommata ensi viikolla. Tai siis jostain välissä tuulta. Ne on vähän akut semmoisia, kun kerran menee tyhjäksi. Joo. Se on siinä. Varsinkin tällainen rettoppi. Onhan tää nyt jonkun vuoden. Oo. Oh. No, mennään boosterilla käyntiin. Pöytälaksolta löytyy. Kyllä. Ei sinne mitään sähköä. No. Nyt sitään. Sähkö. Johto, mihinkä meillä tulee, kato tuolla, mihinkä tulee virta. Bussiin tulee jatkuva sähkö, johkupistolla siellä. Me ei vaan kukaan muista, että mihinkä on. Ei kukaan merkannut niihin, että jatkuva. Joo, ei. Tai muuta. Menis mun mielestä liika hipistelyt. Menis. Ja Lasse on ainut, joka ne tietää. Niin on. Ja Lasse on onneksi, ei ollutkaan mukana. Se ajaa nyt. Lasse on jossain päin. Missä onko se tulossa siellä vai menossa? Se on varmaan tulossa sieltä päin. Joo. Lähden se tästä. Kokeillaan laittaa käynti. Kokeillaan. Noni. Sait. Kausi ei oo alkanutkaan, ne ekat pokalit jo tulee. Tää alkoi hyvin. Lapua uaan drifting
Drifting Pro. Kyllä. Chrissekin sai. Drifting Nice paljon. Siitä ei pysty juomaan ei mitään, se vähän valskaa, jos sinne mennään laittaa. Pikku shotin pystyis tuolta pohjalta ottamaan. Katsotaan, jos se käynnistyy. Painaako joku boostin sieltä? Onko siinä jäänyt ratio yön päällä? Ratio on ollut yön päällä. Vai onko sisävalo? Se on toinen vaihtoehto. Se on toinen hyvä vaihtoehto. Sisävalo on ollut päällä koko yön, niin ei lähde. Mitä mä sanoin, Toni? Sisävalo on jäänyt päällä. Oli ledivalo. Me Tonin kanssa spekulaarattiin, että joko radio tai sisävalo on jäänyt päälle. Ja sisävalohan se oli. Radio menee päävirran kautta. Joo. Mutta toi... Se käy. Se käy. Aina vain se käy. Menot. Lumet on sulannut, pölyt on pyyhitty. Ei oo, siinä on lasi. Ai, siinä oli vielä, ja okei. Okay. Mutta ehkä kuvaajat saa hyvät. Lähetään katsomaan, Juha siellä kanssa vähän kokeilee, että se auto toimii. Mennään katsomaan, miltä toi keula tuntuu. Sehän on nyt ihan uusi. Joo, mennään katsomaan minkälainen. Nyt on rehellinen, ei hajukaan. Hei, Toni, oliko haju? Ei. Ai ei ollut haju, okei. Okay. Mennään katsomaan. Katotaan ja korjataan. Ja taas katotaan. Ja säädetään. Mitä? Montako kertaa säädetään? Ei varmaan tällä kertaa siis kauheasti, mutta... Kyllä me varmaan jotain tehdään. Ja ihan varmaan. Joo, joo. Ei se kerrasta hyvä ole. Ei. Eikä toisesta. Ei. Terve. No, tiedät, että kesä on alkanut. Oh. Jannella on taas. On hänestä kädessä. Nyt ei oo kahvimukia. On joskus ollut. Ei jaksa mennä? Ei oo voimaa? Ei edes kakkosella.
vähän mikaa tonne Mattekulle. Ei. Mutta ei vittu, ei syty kakkosellakaan, ei millään. Joo, mä huomasin siinä, että ei oo oikein. Eka sytty, mut ei enää sen jälkeen. Ne on toi ainakin sitä, mutta mitä se löytyy. Aa, löytyy ongelma. Vuotaa. Ei se vuoda, mutta tuo ei oo ihan täysin kunnolla. Pitää avata tää ja laittaa tää paremmin. Tää on tarkka tää kaatulata. Aa, niin joo. Kokeillaan siitä laittaa. Tuolta näkyy kaasuläppää niinku. Niin jo, joo. Ois toivottavasti on siitä vaan. Mä ei oikein päässyt vielä katsomaan etupään. Että minkälainen. Ei tiedä, pitää katsoa jos säädetään sitäkin. Tosi vaikea ajaa. Joo. Sitä nyt ajaa, mutta on se niin paljon erilainen, kun tietää, että se ei ole säännöstä tällä hetkellä. Joo. Mutta eikä me johonkin tulokseen päästä. Saadaan tää vaan. Sä lähdet uudella innolla koittaa. Kokeillaan, jos meillä olisi nyt tahtoja. Jos jaksais mennä. Nyt jännitys tiivistyy. Käynnistyykö? Se on kun kakkosella painaa kaasun pohjaa eikä mitään tapahdu niin. Se näki jo tuossa ekassa kiihdytyksessä, että siellä ei ole mitään kotona. Ei siellä ole teho ollenkaan. Ei pystynyt tekemään mitään. No tutkitaan. Penkissä kaikki toimii. Joo, siellä on nyt. Ja toimi ne ekat vedot. Niin. Veti se. Mä katon, et kaasun puoliin menee pohjaan. Lähde pois. Katsotaan mitä. Sä Janne kaivat jotakin sieltä. Aivan. Niin tai jos se suttis. No kuule, kun nää on vähän hankalas välis. Niin sanotusti nolo ja ahtaan välis. Käy hakee, kun et olta sellaista amerikkahanskat, ne on paksummat. Mitä sun on ne näppylähanskat? Ei olisi mitään ongelmaa. Ei ollut Tulsilla tarjolla, kun kyselin oli, viimeksi. Oli kyllä kurja juttu. Meillä on ne Matto Expon tarjoamia amerikkahanskoja bussissa. Amerikan malli hanska. Mikä metallipala sinne on lentänyt? Hierrettä. Ai jaa, se on se on sen verran valmis kato, että. Se on, se on. Tääkä menen ottaa se vanha kortti. Niin joo, mut onks siihen? Mut ei oo, ei oo tohon kato sitä oi vanhan korkin tota ruupia. Oo, pitää se olla. Tai kyydis. Ei, miehet ja työkalut. Just saatiin raavittua osa miehistä ja puolet niin, työkaluista. Sain sen mitä sai. Loput lentää pakoputkeen, jos sinne jotakin jäi. Ja puhaltamallakin saa loput. Joo. Tettoni vähän ahtopainetta sinne. Räkisin. Ei paljon muuta kuin prikka siihen väliin ja yrittää löytää sellainen kohta, että sen saa melkein kirjoittua. Tai siis saa kirjoittua. Kirjoittua. No kirjoitakin voidaan, ei se meitä auta, mutta. Ei se auta, ei. No löyty syy. Ja yksinkertainen syy sinänsä. Jep. Jo sinänsä. Sinänsä. Oro. Sinänsä yksinkertainen. Saadaan se vaan nyt pitämään tänään sen verran. Kiristellään sitä aina välillä. Pulttitsekkiin uusi juttu. On toikin ollut joskus löysällä, kun ei niitä, ne ei lukenut pulttitsekissä aikoina. Eikö? Nykyään ne lukee. Okay. Mä muistan erään isonkin kisan treenipäivän. Niin joo. Joo, sellainen yksi Riika, niin ekaa kertaa noi alkoi löystymään. Ennen ei koskaan. Siellä onneksi. Siellä sitä voimaa kai onneksi tarttuu niin täyttämään ollia. Ei minä anna mennä vai? No kun se nulppaa sen yli sitten.
Vähän suhisee ja pöhisee, mutta jostain se päästään nyt pois. Täällä on salmanlaana joustu siinä vanhassa. Joo, siis ei toi varmasti, jos se, siis, tai jos siellä on kalvo mennyt tai muuta, niin se voi olla se syy. Mutta onhan tää penkitetty ja kaikki toimii, mitä ongelma. Mut nyt se ei niinku... Nyt on joku markan vika johonkin paikassa, mitä vaan löytää. Juuri niitä markan vikoja. Se. Tutkitaan, mietitään, tuumataan. Eikö vielä vieläkään vai? Ykkösen kun laittaa tossa ja painaa kaasun pohjaa eikä sudin, niin tietää, että ei ehkä ole tehoja. Ei löydy oikein syytä ainoa, että hukkiksella on kalvopaskana tai muuta. Mikä muu ei vuoda. Täällä oli ne jengät ajalla. Tietähän ne voi päästä porkkaan. Niin, siis meillä oli kupariprikat siinä, mutta me yritettiin ottaa ne pois, me saatiin tuo pysymään edes kiinni. Niin, mutta siis yleensä ottaa hukkiksi. Niin, niin. Niin. On se lämmin. Se on lämmin, se on lämmin. Painava. Vetikö se silloin heti, niinku ekan kerran? Joo, kyllä se silloin jakso mennä. Et se niinku tuli, et se ei ollu valmiina jo. Mutta ei, ei. Toimi penkissä sen ekan vedon. Joo, ja taas ekat vedot se jakso niinku sutia. Täällä. Täällä, niin. Mut sen jälkeen ei. No ei sehän vittu jää oikein kuin hukkikselle. Mut sit on ihan turha avata. Toki voi se avata, mutta ei me sitä kiinni saada. Jos se avaton, niin ei jaksa painaa takas paikalla. Eli hukkaportti irti. Ja sitten joo. Toivotaan, että saadaan kasaan, jos siellä ei oo mitään. Meillä on onneksi vahvoja miehiä. Onko meidän jatkoroikka kiinni? Mä otan tää poltin. Katsotaan, että onko hukkis rikki. Noniin. Ja näin nopea siirtyminen tallille. Tuto karake. Yes. Tuto karake. Nopea tsekkaus. Mikäs peillä? Hukkis? Jumissa. Hukkis jumissa. Mitä, mihinkä asento on jäänyt? Melkein kiinni. Silleen, että se päästään läpi. Mutta... Ei sen paljon tarvi. Otana. Se ei liiku. Eli mehän laitettiin uusi tuollainen KKD 60mm kiinahukkis ja sanottiin, että muistakaa katsoa aina toi kalvo, että se on ok. Ja se katsottiin. Joo, mutta sitten unohdettiin, että perhana, että toihan on joissain jäänyt pikkusen lämpölaajenemisen takia jäänyt jumiin toi hukkis, niin se nyt unohtui tästä. Oh. Penkissä toimi moitteetta, mutta... Ja ekat vedot tuolla. Niin, ekat vedot, joo, laitetaan tähän. Tai tässä videolla näkyikin, että kyllä se suti. Mutta sitten se jäi jumi. Sitten se jäi jumi tuonne. Sen pitäisi liikkua. Mut joo, tämän pitäisi ihan. Meillä on tuolla toinen, me voidaan näyttää. Minä se on? No siitä ei ole muuten haju, mutta ehkä me löydetään. Tässä oli vika, eli se vuoti, niin ei ollut ahtoja meillä. Tai oli todella lievät ahdot, mutta... Sen verran paljon pitoa, ettei se ei auta. Saamme vähän. No niin, sait se. Joo. Näky. Eli sun sormet vaan jousti. Joo. No mutta tää on meidän vanha ja tää on toiminut.
Mutta tässä oli sellainen ongelma, että tuosta on jengät. Ja sitten toi, tuolta oli sisältä ruuvi löystynyt. Pultti, no. Mutteri. Mutta kahdesta saadaan hyvä yksi. Saadaan, kyllä. Tai itse asiassa kun heittää ton vaan kiinni, niin se on jo. No se on, myös. Se on jo siinä. No. Laitamme vanhan siihen ja otamme uuden varalle ja vähän hoonataan. Pikku hommia. Helppo fiksi. No mutta seuraavan kerran testataan perjantaina Lassen kanssa autoa ja ollaan rengastien autotarvikkeella. Ja joo, tämä video tulee itse asiassa silloin, kun ollaan oltu jo testaamassa ja ollaan jo käyty rengastien autotarvikkeella. Jotenka Kaukonen 66 Instagramissa kannattaa ottaa seurantaa. Siellä näkee aika reaaliaikaisesti kaikkia hommia. Sinne me kerrotaan. Mut joo, eikä siinä. Heitä loppusetit. Kivaa oli ja rengasta säästy. Joo, ei tarvinnut, no hikoilla piti kyllä, kun kuuma autoa ruuvattiin, mutta ei tarvinnut rengasta vaihtaa. Ei tarvinnut. Mutta ei, ottakaa seurantaa, tykäkkää, kommentoikaa. Kyllä. Ja seuraava video. Mortsen, menkää Kaukonen 66 verkkokauppa, siellä on uudet lasit ja uudet hupparit ja uudet teepaikat.